Onko kaikki heittänyt 2 kertaa? Onko joku, joka ei ole heittänyt 2 kertaa? Siellä on heittänyt. Meillä taisi olla 2, jotka osui. 2, jotka osui. Ketkäs ne oli? Sieltä. No niin, sitten voitte tulla molemmat tähän viivalle ottaa uuden palikan. Ja sitten katsotaan, kumpi teistä osuu. Ja jos ollaan tässä vielä huomenna, niin sitten saatte molemmat palkinnot, mutta katsotaan tuleeko ratkaisu. Oi, se oli lähellä. Koita muistaa mitä teit viime kierroksella kun osuit. Oi. Ei se ollutkaan enää niin helppoa. Sitten otetaan vielä toinen kierros teidän 2 välillä ja jos ei tule ratkaisua, niin sitten päätetään tasapeliin. Oi. Nyt oli lähellä. No niin. Ei se mitään. Tää, niin kuin nähtiin, niin tää on vähän vaikeampaa miltä se ehkä vaikuttaa. Mutta tässä oli nyt tää meidän peli. Älkää vielä varatko, mulla on teille kaikille tällainen pieni osallistujapalkinto. Mä käyn hakemaan voittajille tuolta yhden tollasen. Olin varautunut yhteen palkintoon, mutta käyn hakemaan vielä toisen, niin ottakaa siitä ihan pieni hetki.